erinyt aja. Heti pitkä vasen kiraa vähän yli. Jatkuu pitkä vasen loiva. Pidä. Ja oikein nopee kiraa. Oikein nopee kiraa ja kolme. Vasen koo sisältä älä aukee. Viis. Lyhyt vasen helppo miinus keskeltä jatkuu. Vasen loivo sisältä yli jarru. Heti oikein koo miinus älä sumppuu. Neljä. Oikein eri miinus sisältä menee yli ja vasen helppo pyöreä keskeltä. 151. Nyt kun oikea laita sido 2, lyhyt vasen loiva keskeltä pudottaa 5, vasen nopea miinus kirraa lopussa, älä 4, vasen nopea miinus kirraa lopussa, älä 4. Hae oikea eri miinus, mene 5 ylös. Lyhyt oikea vasen helppo, älä keskeltä 5. Pirun pitkä oikein helppo, sisältä pyöreä, sidon lopussa, älä 4. Pitkä oikein loiva aja, ja vasen eri miinus käännä mene. Pitkä oikein loiva, vasen eri miinus käännä mene. Se on vasta täällä. Täällä. 5. Hae oikein eri sisältä, heti vasen eri sisältä 4. Oikein helppo keskeltä 41. Oikein eri plus aja älä sumppuu 5. Pirun pitkä vasen eri sisältä pyöreä keskeltä yli ja oikein loiva sisältä pyöreä yli. Lopussa jarru 3 vasen eri miinus. Vasen eri miinus. Toistan vasen eri miinus sisältä. Vasen eri miinus sisältä 4. Hae oikee koo sisältä sumppuu 4. Oikee nopee risteys pyöree sisältä. 5. Lyhyt vasen täys 5. Lyhyt vasen helppo sisältä usko. 100 oikee laita. Pitkä vasen eri plus sisältä pyöreäks 3. Pitkä oikee K plus aja älä. Pitkä oikee K plus aja älä. Ja lyhyt vasen oikee eri sisältä. 100. Lyhyt oikee täys yli 7. Vasen helppo puoli pyöreäks ja jarru oikee loiva 3. Oikee loiva 3. Pirun pitkä vasen nopee kirraa sisältä. 100. Pikkunyppy vasen laita oikee eri aukee aja pitkä 4. Kaiteet, lyhyt oikein helppo 7. Pitkä oikee keskeltä kirra eri plussaksi sisältä menee 100. Lyhyt vasen oikee täys miinus sisältä 7. Pitkä vasen täys miinus sisältä pyöreäksi 100. Vasen helppo sisältä aukee ja lyhyt oikee täys sisältä 5. Vetäys sisältä 5. Lyhyt vasen helppo sisältä. Ja oikee helppo ajaa alas jarru 7. Huomio oikee hidas risteys älä. Oikee hidas risteys älä. 101.
vasen eri, apex, kirraan, älä, taka yli, keskeltä. Lato 3, vasen K, sisältä 7. Oikein nopea sisältä 4. Vasen nopea sisältä aukee. Ja oikein eri miinus leikkaan 4. Vasen oikein eri sisältä ja vasen oikein eri keskeltä jarru 4. Vasen nopea älä ja jätössä tilaa 7. Typpy keskeltä 5. Lyhyt vasen eri miinus älä 4. Hae oikein nopea miinus älä 71. Pirun pitkä vasen loiva ja hae lyhyt oikein vasen eri tarkka. Ja oikein helppo keskeltä 5. Lyhyt vasen sisältä heti, lyhyt oikein eri, miinus miinus, saja alas 5. Vasen eri, miinus sisältä yli, heti hae oikein nopea kirra asfaltille, 5. Lyhyt vasen täys, 71. Lyhyt vasen täys, 5. Sisältä oikee täys 5. Vasen loiva yli jarru 4. Vasen hidas risteys pyöree soralle. 151 yli. 151 yli. Lyhyt vasen helppo keskeltä. Ja oikee helppo yli kahden sisältä ja notko. Lyhyt vasen oikein sisältä, älä 7. Lyhyt vasen sisältä heti, oikein nopea älä. Kivi lopussa. 4. Vasen eri ajan menee ja oikein helppo keskeltä. Sisältä 151 alas. Hae vasen koo sisältä. Vasen koo sisältä ja pyöreeks yli oikee eri miinus. Pyöreeks yli oikee eri miinus 51. Lootan nyppy oikee 5. Nyppy oikee laita vasen eri miinus sisältä aukee keventää. 100. Pirun pitkä, oikein helppo sisältä pyöreeksi. 5. Lato, jarru, oikein eri kirraa ja 5. Oikein eri kirraa ja 5. Lyhyt vasen eri sisältä 5. Vasen koo aja älä ja oikee koo sisältä aukee pitkä. Jatkuu oikee eri aja. Jatkuu oikee eri aja. Heti pitkä vasen koo kirraa aja 5. Tulee vielä. Nyt vasen laita 4. Lyhyt oikee eri sisältä 7. Alkoikohan se vasta tossa lopussa vähän niinku innostuu? Joo. Reijo asia voi näinkin ilman. Mutta kyllä se kuule voi olla, se on... Kyllä se oli siinä ratin ja penkin välissä. Koko ajan on ratin ja penkin välissä homma. No kyllä tää auto toimii. Joo.